No niin, moi moi! Elikkä täällä on Kappe aika tunnetussa serverissä, nimittäin Minetimessä. Tosiaan en pelaa hirveästi täällä, mutta tää on nyt Minetime osa 1. Siis en pelaa paljon täällä serverissä, mutta niin. Elikkä tää on tällainen, täällä pelaa noin 500-1000 ihmistä samaan aikaan. Nyt tällä hetkellä on noin 600 ihmistä, joten ei ihan hirveän paljon. Ja niin mentäis. Mennään kreatiiveen. Tai siis mä menin nyt kreatiiveen, koska mä tiedän, tai en tiedä, mutta mä en siis ikinä, tää on eniten niinkö, että täällä on kaikkea, siis niinkö, miten nyt sanois, kaikki Factions ja Hunger Games ja sellaista, niin. Mutta mä nyt menin tänne kreatiiveen tosiaan. Siis Minetime ei ole mun mielestä hyvä servu kunnolla, mutta mä nyt tulin tänne, kun mä en taju miksi mä en päässyt Melonicraftiin eikä Nastacraftiin. No Nastacraft oli offlines, mut niin. Saakohan täälläkin rieppata? Testataanpa, jos pystyy ensin. Upsista. Ei pysty. You cannot build here. Niin, elikkä tää on mun eka video täällä. Mä teen nyt videota vaan huvin vuoksi nyt aluksi. Tosiaan mä kuvaan 30 frapsilla ja tää tulee HD. Nää ainakin pitäis tulla tonne YouTube HD:nä. Tässä on vapaa tontti. Ei pysty siinäkään. Perhana. Mennään ihan tonne spawnilla. Creative spawn. Mennään Hunger Games. Pystyykö näin tehdä? Että se varppaa niinkö sinne. Ei. No sit näin varppaa ainakin sinne. Ihmeellistä, että Melonicraftiin ei pääse. Kakkucraft aivan surkeessa. 1082, eli aika paljon täällä ihmisiä. Minä Hunger Gamesiin tai ihan mihin vois nyt. Skywars, ei. Overpower. Okei, mennään PvP. OPPVP. Kuoli. Mitä ihmettä? Okei, PvP on kivaa. Tosiaan. Mä aina kuolen tässä PvPs, mut avas sanot. No joo, kuoli heti. No niin. Nyt saatiin standardit. Perhana. Tää hitmen nyt ei. No joo, kuoli. Elikkä mä oon tosi surkea tässä. Ei, mihin mä nyt menin. Täällä on en tee. Kirjoitetaan kittoa, mä saan varmaan täältä bännit. Upsista. Keikka. Mä saan täältä varmaan bännit. Tai en tiedä. Mä en oo OP tosiaan täällä servuilla. Miksi mä en pysty tappaa OPlla? Ei kun pystyn. Tapoin heti sen. Ei sillä ollut mitään kamoja. Ihmeellistä.
Mä voitan tällä muu opella. Mä tapaan. Miksi siltä ei lähde enkkaa? Onks toi joku ihme OP-tyyppi? Toi on joku OP-tyyppi. Syö vähän. Joo, joku tappaa mua. Ei niin saa tehdä. Ei väärä. Black Dragonilta ei lähde heattiin. Ihmeellistä. Mä kuolen todellakin. Kuusi minuuttia kuvattu. Aika lyhyt video tästä tulee. Okei. Say hello to YouTube. Katsotaan vastaako kukaan. Hello. No Almege ainakin vastas. Mut kohta varmaan kikaataan tästä servusta. Täisikö lopettaa jo tää kuvaus? No, kuvataan nyt vielä vähän aikaa. Koska mä haluan bännit. No ennäs. T kautta. Git OP. Aha. Ja pysty käyttää kittejä noin vähällä ajalla. No voi. Okei, eiköhän lopeteta tää video tähän, vaikka tästä tulee aika lyhyt, mutta moi.